suuri muotileikki täydessä vauhdissa. Ostaessanne vähintään 18 litraa bensiiniä Shellistä saatte yhden supermarkan. Lattian pesu ja vahaus aikaa 1 tunti. Aiku se kiiltää, se käy tuon dualia. On taas vielä pistää suut poltaaksi. Polta, sinä naat larville. Monta söit? 9. Hei, mitäs me pistettiin leivän päälle ennen kuin oli Flora? Hyvä, ei yhtään reikää. Voitko nyt luvata, että sä harjaat jatkossakin yhtä ahkerasti? No kyllä mä voin. Ai kuntalomat pitäisi ensimmäisenä pitää ja kertaa vähän maailmaa. Miksi sinä Etelämessä koitat? Miksi sinä käytä ahoa? Lahtalaista. Ja lukeminen kannattaa aina, Jorka.